toisemme. Se pitäisi... Missä kohdassa? Tässä se varmaan. Joo, napsahti se. Tuota on. Se vaan. No niin, monimutkainen peruuttaa nyt tonne tappiin. Katsotaan, miten onnistuu. Se on siinä. Täyskymppi. Vähän kyllä jännittää. Vielä pysytään tiellä. Kapeta hiekkatietä ajetta. Uusi yritys. Äsken jätiin jumiin tuolle uudelle hiekalle. Nyt yritetään vauhdikkaan. Menee. Noin lähtee irti. Kohta alkaa sitten mummun ja vaarin yritys vekslata käsipelillä tosiaan toi vaunu sitten toisinpäin. Katsotaan miten meidän käy. Palataan asiaan. No niin, nyt se alkaa. Syömästä kettuja. Mä en sitten tiedä miten tuo video meidän kohtaa tuossa just mistä mä haluaisin näyttää jotain. Samikset työhousut. Käsiä ruunattu vähän. No niin, liikkuisiko paremmin? Siitä lähtee. Cuéntame otra vez que la vida del campo no vale. Miénteme otra vez que no quieres que todo se acabe. Mä pistän videon poikki, tästä tulee liian pitkä tyhmä video. Tämä ei siis ole mikään opetusvideo, vaan tämä on harjoitusvideo, mutta palataan asiaan.